Korani on yksi islamin pyhistä kirjoista, joita Jumala on ihmiselle ilmoittanut. Mutta se ei suinkaan ole ainoa pyhä kirja, eikä ensimmäinen islamin pyhä kirja. Kaiken kaikkiaan niitä on ilmoitettu 104 kappaletta. 4 tunnetunta näistä ovat Zabur, joka ilmoitettiin profeetta Daavidille, alkuperäinen Toora, joka ilmoitettiin profeetta Moosekselle, Injil, eli alkuperäinen raamattu, joka ilmoitettiin profeetta Jeesukselle, ja Qur'an, eli Korani, joka ilmoitettiin profeetta Muhammadille. Korani on viimeinen islamin pyhä kirja. Se on ainoa pyhä kirja, joka on säilynyt muuttumattomana. Ihmiset eivät ole sitä muunnelleet. He eivät ole lisänneet siihen mitään, eivätkä ottaneet siitä mitään pois. Myöskin se on sellaisessa muodossa, että jos sitä muuntelisi, tulisi se heti ilmi. Monet muslimit ovat opetelleet Koranin ulkoa. Heistä osa ei ole edes arabiankielisiä, ja jopa monet lapset osaavat sen ulkoa. Korani on suojeltu muuttumiselta. Korani, kuten kaikki muutkin pyhät kirjat, on ilmoitus Jumalalta ihmisille. Siinä kerrotaan, mitä tekemällä ja mitä välttämällä pysyy turvassa tässä elämässä ja tuonpuoleisessa. Korani on arabiankielinen, ja se ilmoitettiin profeetta Muhammadille. Enkeli Gabriel toi ja luki Koranin osissa profeetta Muhammadille noin 20 vuoden aikana. Profeetta Muhammad sitten opetti sen kumppaneilleen eli sahabeille. Kaikki pyhät kirjat ovat olleet alkuperäisinä totta. Toiseksi viimeinen islamin pyhä kirja oli Jeesukselle ilmoitettu alkuperäinen raamattu. Ja Jeesus oli toiseksi viimeinen islamin profeetta. Koranissa on totuus Jumalasta, hänestä, joka on kaiken luoja ja kaiken luodun oikea omistaja. Ei ole muuta Jumalaa kuin luojamme, hän, joka ainoana ansaitsee palvonnan. Hänen nimensä on Allah. Hänen tahdostaan tapahtuu kaikki maailmassa, eikä hän tarvitse mitään luomaansa asiaa. Yksi tärkein Koranin sanoma on, ettei Jumala muistuta mitään luotua. Hän ei ole niin kuin enkelit, eikä niin kuin ihmiset. Hän ei asu taivaassa eikä maan päällä. Taivas ja maa ovat luotuja. Niillä on alku. Jumala on luoja, eikä hänellä ole alkua. Koranin oppi on, että Jumala on olemassa ilman suuntaa ja ilman paikkaa. Koranissa on 114 jaetta. Niitä kutsutaan nimellä suura. Koranin ensimmäinen suura on Al-Fatiha, joka luetaan jokaisessa rukouksessa.